Millä tavalla maahanmuutto vaikuttaa suomalaiseen yhteiskuntaan ja vielä enemmän, millä tavalla se vaikuttaa suomalaiseen työelämään? Siitä ajateltiin tänään Nikon kanssa käydä keskustelua. On aika paljon tullut niitä syytöksiä, että perussuomalaiset on elinkeinoelämän kätyri tässä hallituksessa, mutta asiahan ei näin ole ja siihen tullaan pureutumaan tänään. Olisi kiva Niko vähän kuulla, sähän työskentelet tällä hetkellä Riikka Purran, valtiovarainministeri Purran erityisavustajana, mutta sulla taitaa olla työhistoriaa myös joissakin organisaatioissa, joiden lähellä me tällä hetkellä täällä Hakaniemessä ollaan. Joo, tää pitää paikkansa. Mä tosissaan työskentelin aikaisemmin SAK:lla, mikä näkyy tuolla taustalla. Ja siellä mun nimenomaan tehtävä liittyy vahvasti maahanmuuttopolitiikkaan muun muassa. Ja ehkä se, mikä sieltä jäi mieleen, niin siis sehän vahva puoluekytkös, varsinkin SDP, niin oli kyllä todella ilmeinen, että suurin osa taisi kuulua nimenomaan puolueeseen. Samoin SAK ja SDP puolueen välillä oli paljon liikettä, että siellä porukka vaihtoi tuolia lennosta. Olisi ehkä niin kuin oma havainto lyhyen poliittisen aikana ollut se, että toisaalta ammattiyhdistysliikkeissä ehkä niin kuin hiljaa jopa hyväksytään se, että maahanmuutto on aiheuttanut ongelmia suomalaisille työmarkkinoille, kuten väärinkäyttöä, alipalkkausta, jos jonkinmoista työehtojen polkemista ja kaiken näköisiä ongelmia ja haasteita kielitaidosta puhumattakaan. Mutta sitten nimenomaan tämän puoluekytköksen takia niin on oltu osittain jopa haluttomia puuttumaan tähän ilmiöön. Toisinaan esitetään olevan niin kuin kovinkin suomalaisen duunarin puolella ja suomalaisen duunarin asialla, mutta sitten kun mennään tähän asiaan, että hetkonen, että ootteko ajatellut, mitä vaikutuksia tällä maahanmuutolla on suomalaisille työmarkkinoille, erityisesti kun tullaan tuolta kolmansista maista polkemaan palkkoja, niin sitten nostetaan vähän niin kuin kädet pystyyn ja ehkä hiljaa kuiskitaan asiasta, mutta annetaan niin kuin sosiaalidemokraattien määrittää se linja, niin miltä se sun mielestä näyttäytyy siinä? Se näyttäytyy hyvin ristiriitaiselta. AY-liikke väittää usein puolestaan suomalaiset duunarit, mutta käytännössä ne ei voi tämän puoluekytköksistäkin sitä tehdä. Ja heidän vastaukset on hyvin ponnettomia, vaikka jos kysytään, puhutaan vaikka maahanmuuttopolitiikasta. Että pääsääntöisesti kaikki liitot kannattaa työperäisen maahanmuuton voimakasta lisäämistä. Pari poikkeus toki löytyy rehellisyyden nimissä, mutta pääsääntö on vahvasti se, että lisää ulkomaalaista työvoimaa tarvitaan koko ajan ja melkeinpä niin kuin ehdoista viittaamatta. Joo, tämä on sama havainto itsellä ja sitten toisinaan myös havainto tulee siitä, että ammattiyhdistysliike on jatkuvasti vaatimassa ikään kuin tiukempaa valvontaa työmarkkinoille. Sen sijaan, että he käyttäisivät edes 10 sekuntia sen ajatuksen pohtimiseen, että mistäköhän se johtuu, että me tarvitaan jatkuvasti sitä lisää valvontaa ja mistäköhän se johtuu, että meidän työmarkkinoilla on näitä väärinkäytöksiä, että ei käytetä niin kuin hirveän paljon aikaa sen pohtimiseen, että minkälaisia vaikutuksia sillä on, jos vuosittain tulee kymmeniä tuhansia ihmisiä maista, joissa ei ole kuultukaan Suomen kaltaisen valtion työehdoista tai semmoisen, missä työehdot me tällä hetkellä on, ei ole kuultukaan sellaisesta lainsäädännöstä ja työntekijöiden oikeuksista, mitä meillä on, niin tälle ei niin kuin tunnuta uhraavan sekuntiakaan aikaa. Että mitä vaikutuksia sillä on, jos me jatketaan tätä yhä kiihtyvää maahanmuuttopolitiikkaa? Ei enää liitot ole tästä kauhean kiinnostuneita, että ne lähinnä vetoo tesseihin ja järjestäytymiseen, mutta sitten täytyy todeta, että ei nämä ulkomaalaiset työntekijät pääsääntöisesti järjesty lainkaan. Ei ole näiden liittojen jäseniä eikä halua ollakaan, ja siihen on monta syytä. Ja mun mielestä oli kuvaavaa, muistan SAK:lla joskus, kun oli tämmöinen työsuhdeneuvonta, niin tosi yleinen kysymys oli esimerkiksi ulkomaalaiset työntekijältä, että kuuluuko mun saada loman ajalta palkkaa. Ja nämä on niin ihan perus niin juttuja jokaiselle suomalaiselle, että sulla on palkallinen loma ja lomaraha pääsääntöisesti. Ja tällaisia asioita ei tiedetty, ja nämä on niin tämmöisiä niin todella ilmiselviä kysymyksiä, niin nämä oli niin korkeakouluja tuli näitä kysymyksiä. Että osaaminen ja tietotaito on täysin puutteellista toiminnan työmarkkinoilla, eikä siihen ainakaan AY-liike niin antanut mitään niin apua. Kyllä, ja sitten niin toivoisi, että tavallaan sanottavahan se on, että Hakaniemellä on kyllä halutessaan hyvinkin voimakas ääni tässä yhteiskunnassa, että ollaanhan me se nähty tämänkin hallituksen aikana, että he on tarvittaessa kyenneet sulkemaan kokonaisen Suomeen ja aiheuttaa siten haittaa koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Mutta tämän asian kanssa he on kyllä olleet aika vaiti, että voisi sanoa, että todella vaiti, ja se on ollut pettymys. Ja se, että puhuin näistä erilaisista haitoista, mitä siitä sitten syntyy, kun tänne tuodaan niin kolmansista maista merkittävästi ihmisiä, ja perussuomalaiset on puolueena tästä puhunut jo pitkään, niin yksi, mikä on mun mielestä ottava huomioon, liittyy erityisesti sote-alaan, niin on kielitaito. Ja varmaan jokaisella kuulijallakin siellä ruudun toisella puolella uskaltaa tässä kohtaa sanoa, että varmaan jokaisella on lähipiirissä ihminen tai on itse kokenut tilanteen, jossa sä oot saanut sosiaali- ja terveyspalveluissa hoitoa ja on käynyt niin, että se ammattilainen, joka siellä on vastinparina, oli se sitten hoitaja tai lääkäri, niin ei osaa riittävällä tavalla suomea. Niin
kuinka paljon tästä aidosti on esimerkiksi puhuttu nimenomaan täällä Hakaniemen suunnalla? Onko tämä otettu niin kuin aidosti esiin huolena? Ja mitä sillä on yritetty tehdä? Ei ole käytännössä missään otettu. Sitten puhutaan, että jonkun pitäisi tarjota ehkä jotain kielikoulutusta, mutta ei just sano kuka se on ja mitä se käytännössä olisi. Käytännössä ei ole mitään toimia, tai mun mielestä tietääkseni aloitteitakaan tehty. Ei mitään. Joo, tää on todella vakava asia siis. Kun siinä ei vaan kyse siitä, että vasemmisto alkaa valittomasti huutaa, että te ette siedä erilaisuutta ja teidän pitää hyväksyä, että täällä on erilaisia ihmisiä ja kyllä pitää pystyä puhua englantia. Menepä sanoa sille mökin mummolle tai jollekin ikäihmiselle, joka ei osaa puhua englantia, että joo, kyllä se nyt kuule, sun täytyy nyt alkaa opetella puolisokeena ja mahdollisesti muistisairaana ihmisenä opiskelemaan englantia. Ei todellakaan. Vaan kyllähän se lähtökohta on, että sä saat silloin sitä ammattimaista hoitoa sillä kielellä, millä sä oot koko elämässä puhunut, eli suomen kielellä tai ruotsin kielellä tässä maassa. Ajattele vaikka jotain lääketurvallisuutta, että jos sulla annetaan 10 lääkkeitä, niin kuin hyvin monelle ikäihmiselle annetaan päivässä, niin jos niissä menee väärin ne annostelut tai ei anneta oikeita lääkkeitä, niin sehän on vakava riski jo sille potilasturvallisuudelle. On. Ja sitten täytyy miettiä, miten tämä niinku kuormittaa sit työkavereita. Millaisen taakan niinku antaa sun kollegon ihmisiä, jotka ei osaa tarpeeksi suomea. Et sunhan pitää vahtia niitä muita, että eihän ne auta sua, kun ne lähinnä kuormittaa sua lisää. Kyllä, ja mä just katoin tässä Superin aikaisemman kyselyn. Tää taitaa olla itse asiassa, onko tää nyt vuodelta 22 vai 23. Joka tapauksessa Superi on tän teettänyt, ja he oli kysynyt työntekijöiltä, että kuormittaako työkaverin kielitaidottomuus, niin heidän paperissa sanotaan, että vastaajista 70% eli selkeä enemmistö kertoi kuormittuvansa työkaverin kielitaidottomuuden vuoksi. Ja vastaajat ovat arvioineet työpaikan kaikkia vieraskielisiä työntekijöitä, eivät pelkästään ammattihenkilöitä, kuten lähihoitajia, mutta joka tapauksessa kyllähän se aiheuttaa myös kuormitusta siellä työpaikalla näille suomalaisille ammattilaisille. On, että työn kuormittumisesta ja siihen liittyvistä kyllä AY-liitto puhuu, mutta ei tähän liittyen. Tätä ei koskaan oteta puheeksi missään. Et eikä tämäkään varmaan liity siihen, että keskeinen kanssakäyminen olisi pelkästään vähän kahvitauolla vähän vaikeeta, vaan siihen, että sun pitää varmaan tosiaan vahtia niin sun työkaverit, sä et voi luottaa siihen, että ne osaa toimia oikein ja ymmärtää annetut ohjeet. Tämähän on siis ihan käsittämätön tilanne. Tämä on, ja mulle niin kuin valkeni tämä, että sosiaalidemokraatit ei välitä tästä asiasta. Silloin kun toimin hyvinvointialueella valtuutettuna ja oltiin siinä sitten kansanedustaja Vikeliuksen kanssa aluehallituksen kokouksessa ja oli siinä Pelkosen Eriakin, joka edelleen toimii aluevaltuutettuna siellä, niin hyvinvointialueelta tuli esitys siis siitä, että nyt rekrytään hoitajia Filippiineiltä. Ja sitten niitä papereita plärättiin siinä ja katsottiin tätä kielitaitovaatimusta, niin se oli aika alhainen. Niin sitten me esitettiin siinä, että ei tää nyt tällä tavalla tämä peli vetele, että kyllä täytyy olla tiukemmat kielitaitovaatimukset. Että jos tänne oikeasti haetaan niinku hoitajia, niin se hoitotyössä on äärimmäisen kriittistä. Niin mitä teki sosiaalidemokraatit? Ei tukeneet meitä, vaan suoraan sillä pohjaesityksellä, mikä tuli hyvinvointialueelta. Kyllä pitää luottaa siihen, että osataan kieliä. No, tällä hetkellä on fakta se, jonka tiedän itsekin omien lähipiirieni kautta Pirkanmaalla, että siellä työskentelee ihmisiä hoitotyössä, jotka ei osaa riittävän hyvin sitä kieltä kuin mitä kuuluisi osata. Ja tämä on sekä näiden työntekijöiden kannalta, suomalaisten työntekijöiden kannalta hyvin kuormittavaa, mutta myös, mitä aikaisemminkin sanoin jo, niin potilasturvallisuuden kannalta todella vaarallista. Ja mä pelkään, että jotain niin kuin vakavaa sattuu ennen kuin tähän oikeasti aletaan puuttumaan. Joo, siis on voinut jo sattua. Niin. Ja sitten mä mietin, että tällä sote-alallahan on, niin nämä vaatimukset on keskimääräistä korkeampia, silti ne on ihan naurettavia. Sitten kun puhutaan muista aloista, niin se kielitaitovaatimusta ei käytännössä ole ollenkaan. Kyllä, ja siis muistan, tää nyt on sinänsä, no olisihan tietysti tässäkin voinut sattua, oli hyvä esimerkki silloin kun oli Raksalla töissä, niin oli tämmönen julkisivutyömaa ja siinä oli hiekkapuhaltaja, oltiin siis niin kuin julkisivun telineillä, joka oli huputettu ja hiekkapuhaltaja oli aloittelemassa siinä, hän ei ollut siis suomalainen ja mutta mä en tiennyt sitä, että hän ei ollut ja sanoin sille sitten, että mä lyön kiinni vielä näitä suojia täällä sivussa, että älä aloita vielä, että oota hetki. Ja ne, jotka tietää, miten tämmöinen hiekkapuhaltaminen tapahtuu julkisivussa, niin se tarkoittaa sitä, että siellä oikeasti sitten se hiekka pöllyää niin kuin jossain hiekkamyrskyssä. Niin hän vaan sanoi mulle, että jes ja nyökkäs päätä. Menin yhden kerroksen alaspäin ja sitten hän käynnisti sen hiekkapuhalluksen ja se koko teline oli, mä olin kuin jossain hiekkamyrskyssä, ei minkäännäköistä silmäsuojainta ollut siinä, oli kypärät ja muut, mutta siinä oli jo hapenottokyvynkin kanssa vaikeuksia ylipäätään selvitä ulos sieltä telineeltä. Hyvin pieni asia, mutta juttu on niinku siinä, että jos tulee ihmisiä, niin kyllä se pitäisi olla myös se työturvallisuus. Sillä voi olla vakavia vaikutuksia sille työturvallisuudellekin, jos siellä työmaalla. Että mitä tapahtuu, jos ihminen ei ymmärrä sitä puhuttua kieltä.
Nämä on niin kuin pieniä esimerkkejä, mutta rakennusalalla valitettavan yleisiä. Joo, ihan varmasti. Ja monella alalla on ihan arkipäivää, että jatkuvia vaaratilanteita ja tällaisia, niin kuin missä voi oikeasti käydä huonosti. Siitä tulee vielä se periaatteellinen kysymys vaikka asiakaspalvelutilanteisiin, että missä määrin sulla on oikeus saada suomenkielistä palvelua. Ei pääkaupunkiseudulla ole missään itsestäänselvyys, ei ole edes ketju niin kuin burgerin ravintoloissa ei ole enää itsestäänselvyys. Tai jos Stockmannille ostaa vaatteita, niin sä et saa palvelua suomeksi, vaan sun pitää englanniksi asioida. Joo, tää on todella yleistä, puhumattakaan takseista. Ja sittenhän yleensä niin kun sanotaan näiltä Etelärannan edustajilta tulee se, että no hei, että kyllä nyt kuka tahansa osaa appin kautta tilata Uberin ja mennä sillä, joo. Mutta otapa semmonen ikäihminen, joka ei mitään Uber-sovelluksia puhelimeen omista, kun ei niillä ole edes älypuhelinta. Niin meppä tonne rautatieasemalle ottaa taksi, niin onnea vaan. Ei tule yhtään mitään siitä hommasta. Rahastusta voi olla ihan miten tahansa, puhumattakaan näiden taksi-ihmisten ammattilaisten osaamisesta. Mä oon muutaman kerran mennyt näillä takseilla, valitettavasti myös aika isojen firmojen takseilla, jossa taksikuski ei osaa suomea, koska hän ei tiedä, että miten kirjoitetaan joku osoite, eli on joutunut itse sille taksikuskille kirjoittaa, että tähän osoitteeseen mennään tai ohjaamaan se. Liikennesääntöjen osaamisessa on puutteita. Ihan tämmöistä perusasia, niin koita siinä sitten saada asiakaspalvelua omalla kielellä, ei tule mitään. Mutta tähänkin on ilmeisesti aika lailla korjaussarjoja tulossa nyt tähän taksialan ongelmaan. Nimenomaan tämä taksilainsäädäntö on se yksi pahimmista esimerkkeistä, mikä on aivan kauheassa jamassa. Että just niin kuin sanoit, että nyt on se tilanne, että kuljettajat ei tunne kaupungin katuja yhtään, niillä ei ole kielitaitoa, ne ei osaa kirjoittaa yleensä edes osoitetta navigaattoriin. Ja sä saat itse senkin naputtaa sinne. Ja hinnat voi olla ihan mitä tahansa, jos ei ole apilla sovittu. Se on aivan villilänsi. Mutta tähänkin ollaan nyt puuttumassa. Nyt hallitus on tuomassa taksilainsäädäntöön ison korjaussarjan, missä vaaditaan kielitaitoa, avataan hintoja, lisätään pakollista koulutusta, estetään kuljettajana toiminnan yhä useamman rikoksen taustan takia. Että tuodaan laaja sarja erilaisia rikkomuksia, mihin on syyllistynyt, sen jälkeen sä et enää voi toimia taksinkuljettajana. Ja sieltä kerta kaikkiaan yritetään saada ne huonoimmat kuljettajat pois ja lisätä sitä vaatimustasoa, niin että se olisi asiakkaalle turvallinen se kokemus. Tämä on todella hyvä uudistus ja siitä kiitos Lulu Ranteelle, joka tätä on edistänyt tiuhaan tahtiin, mutta taas osa näistä uudistuksista, joista ei AY-liikkeeltäkään kyllä kiitosta ole tullut, ei minkään näköistä. Päinvastoin valitusta päivästä toiseen siitä, kuinka hirveä ja kamala hallitus meillä on, mutta sitten kun mennään tämmöisiin oikeasti ihmisten arjen kannalta merkityksellisiin ratkaisuihin ja asioihin, joilla pyritään parantamaan sitä, että täällä hommat toimisi tässä maassa, niin sitten ollaan hiljaa. Tämä on valitettavaa. Ja vielä huomioida, että taksilainsäädännön ongelmat on ollut pitkään tiedossa. Viime kaudella niin joku pieni korjaussarja tuli, mutta ei sillä ollut mitään vaikutusta. Ei ollut todellista tahtoa puuttua näihin ongelmiin. Nimenomaan ei todellista tahtoa, ja jos ajattelee AY-liikkeen tarkoitusta, joka olisi kuitenkin edistää suomalaista työelämää ja sen sääntöjen kunnioittamista ja duunareiden oikeuksia, josta sitten heidän näkökulmastaan hyötyy koko yhteiskunta ja myös elinkeinoelämä, niin luulisin, että tämmöisetkin asiat olisi heidän tavallaan siellä kansion aika lailla kärkilistoilla. Voisi kuvitella, että just taksialan suomalaiset kuljettajat ja heidän etujen edistäminen olisi heidän ihan kärkitavoitteita. Samoin kuin ihan yleisen turvallisuuden ja muun edistäminen, mutta näin ei ole. Ei, se on valitettavan usein sitä, että tämä on fasismia ja fasistihallitus ja vihjailut äärioikeistolla ja sitten vaalien alla 1 miljoona euroa, joka tapauksessa satoja ja satoja tuhansia euroja jaetaan sosiaalidemokraattisille ja vasemmistoliiton toimijoille, joiden politiikka ennemmin tai myöhemmin lopulta ajaa tilanteeseen, jossa suomalaisen duunarin asema tulee heikkenemään. Ja tämä on ollut hyvin valitettavaa seurata politiikassa. Ja sitten samoin nämä kaikki hallituksen toimet tähdätään siihen, että saataisiin uusia työpaikkoja suomalaisille työttömille. Ja kaikkeen suhtaudutaan kriittisesti ja kaikkeen on lähinnä ratkaisu halpa maahanmuutto. Ja ottaa mieluummin sen, kun tekee mitään uudistuksia, millä voitaisiin oikeasti luoda näille täällä oleville työttömille työpaikkoja. Kyllä, ja tämä on ollut, just mitä sanoit, niin tämä on ollut tosi mun mielestä jopa pimeätä huomata, että he ovat enemmän huolissaan jostain suomalaisesta pienyrittäjästä, siis jostain pienyrittäjästä, että kuinka törkeällä tavalla hän voi kohdella työntekijöitä, kun näistä oikeasti yhteiskuntaa muuttavista kysymyksistä, kuten maahanmuutosta tai sen aiheuttamista lieveilmiöistä, ongelmista ja haasteista, ei sanaakaan, mutta sitten kun mennään tämmöiselle tasolle, että miten jos käykin niin, että Seppo ja Jorma saa sopia työpaikalla siitä esimerkiksi, miten työtä tullaan järjestämään tilanteessa, jossa yritys on vaikka ajautumassa konkurssiin tai on tilauskanta vähentynyt, niin siitä on järjetön paniikki ja huuto, että ei voi tehdä näin, tämä on hirveätä riistämistä ja kamalaa. Joo, sitä täytyy taas muistaa, että suurin osa suomalaisista yrityksistä on ihan pieniä mikroyrityksiä, alle 10 henkeä työllistäviä.
tämmöinen vanhakantainen ajattelu, että yrittäjä ja työnantaja haluaa aina vaan riistää, niin se on mun mielestä täysin vanhentunut. Että tämmöisissä pienissä yrityksissä niin siellä on se yrittäjä mukana tekemässä työtä niiden duunareiden kanssa. Ja se on niiden kaikkien etu, että se työ sujuu hyvin ja se yritys menestyy. Että ei täällä ole taas niin kuin pois sulkevia. Niin kuin, nämä osapuolet ei ole toisiaan vastaan. Ja toisen menestyminen ei ole toiselta pois. Mulla tulee mieleen, mä oon myös joskus Suomen yrittäjälle, muistan aina tämmöisen kysymyksen, kun eräs yrittäjä soitti työehtosopimuksen tulkinnasta. Ja hän soitti, että silloin se hänen duunari istui siinä vieressä, hän työllisti yhden ihmisen. Ja he yhdessä pähkäili kahvitauon, että mitenhän tämä juttu menee. Ja pääpointti oli se, että ei haittaa, että maksettaisiin liikaa, mutta kunhan me maksetaan liian vähän. Ja tilanne oli, että kumpikin tulkitsi ja mietti, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Ei olisi mitään riitaa, mutta yritti hoitaa niitä juttuja sovitusti. Ja se on välillä tosi vaikeaa. Eikä tarkoitus ollut todellakaan huijata ketään, vaan päinvastoin tehdä asiat oikein. Siis tämä on hyvin tyypillinen tilanne ja se myös ilmiönä, mitä AY-liike ei niin kuin tieten tahtoen halua tunnistaa ainakaan ääneen, on just se, että meidän työmarkkinat ei ole sellaiset, että ihmiset työskentelee pelkästään tehtaissa, jossa on tuhansia ihmisiä ja lakimiesosastot ratkomassa näitä ongelmia, vaan nimenomaan niin kuin sanoit, yrityksissä, joissa työskentelee alle 10 henkeä ja pääsääntöisesti alle 4 henkeä. Siis mikroyrityksiä on yli 90% käytännössä meidän kaikista yrityksistä, niin pitäisi niin kuin herätä siihen todellisuuteen, että me ei eletä enää semmoisessa yhteiskunnassa, jossa on vaan isoja tehtaita ja työpaikkoja, joissa työskennellään koko elämä, vaan on hyvin pieniä yrityksiä, joissa ei ole ikään kuin sen yrityksen sisällä sellaista osaamista ja sellaista niin kuin ylipäätänsä kassavaroja mennä tällaiseen tavallaan toimintaa, jossa voidaan aina soittaa ainakin lakiosastolle. Ei ole, vaan on pieniä firmoja, joissa ratkotaan yhdessä sen työntekijän ja työnantajan kanssa päivittäin. Niin kuin sanoit, ne työnantajat työskentelee siihen yhtä lailla. Ja vähän niin kuin haastaisin myös sitä käsitystä, että jos on tämmöinen pieni yrittäjä, jolla on kassassa 2 000 euroa, niin onko se nyt näin, että tämä yrittäjä on aina se riistäjä, vai voiko olla jopa niin, että se ensimmäisen työntekijän palkkaaminen saattaa pahimmillaan aiheuttaa sen, että tämä yritys tulee kaatumaan, jos sinne menee joku pieleen. Mutta tätäkään AY-liike ei halua tunnistaa, eikä kaikki halua. Ja nimenomaan tämän työllistämisen kannalta niin se ensimmäisen työntekijän palkkaaminen on se suurin kynnys. Ja jos Suomeen syntyy työpaikkoja, niin syntyy näihin pieniin yrityksiin. Nimenomaan pitäisi saada kannustaa, että se yrittäjä uskaltaisi ottaa sen riskin ja palkkaa sen ekan työntekijän. Tähän liittyviä uudistuksia ollaan koko ajan viemässä eteenpäin, että se ottaa sen riskin, se uskaltaa palkata ja joku, kellä ei ole työtä, niin saa työpaikan. Ja tätä kautta tulee niin kuin työtä ja hyvinvointia. Olen täysin samaa mieltä tästä. Ja nythän tällä hetkellä meillä on niin kuin työnantajayrittäjien määrä vähentynyt Suomessa, mikä on todella surullinen kehityskulku. Ja toivottavasti saataisiin se kääntyä toiseen suuntaan, koska jos meillä ei ole työnantajia, niin meillä ei ole myöskään työpaikkoja. Ja pahimmillaan se sitten ajaa siihen tilanteeseen, että meillä syntyy yrityksiä, joissa toimii ihmisiä, jotka ei halua olla yrittäjänä, mutta kun ei mitään muuta vaihtoehtoa. Niin mun mielestä on oleellisempaa edistää sellaista kehitystä meidän työmarkkinoilla, jossa työnantajille luodaan kannustimia palkata työntekijöitä, joka synnyttää työpaikkoja ja joka synnyttää hyvinvointia tähän yhteiskuntaan. Ja toivon, että myös näiden maahanmuuttopoliittisten muutosten lisäksi niin Hakaniemessä ymmärrettäisiin tämä asia. Joo, tässä pitäisi tehdä katso toisin, kun nyt puhutaan, että meillä on työvoimapula, meillä on työnantajapula ja tämä on paljon vakavampi kysymys. Mä oon täysin samaa mieltä tästä. Hei, kiitos Niko. Kiitos.